Tänään käydään Särkitunturilla ja jutellaan blokkiharjoittelusta. Tervetuloa mukaan! Mä tein nyt 3 päivän blogin, jossa ensimmäisenä päivänä tehtiin kevyttä PK:ta, pitkä lenkki. Ja toisena päivänä tehtiin edelleen aika pitkä lenkki, mutta tehtiin teknisessä maastossa ylämäkeä ja paljon alamäkeä. Ja 3. päivänä sitten väsyneillä jaloilla lisää teknistä, mutta vähän lyhyempi reeni. Blogin aikana kuorma kasvaa ja myöskin väsymys sitä myöten kasvaa ja kertyy. Ja normaalisti en lähtisi siis väsyneenä tietenkään tekemään reeniä, mutta tässä se kuuluu asiaan ja tarkkaan ja harkitusti tehdään väsyneenä reenit. Ja tällaisen blogin jälkeen on tosi tärkeää palautua hyvin ja huomioida se blokki seuraavissa harjoituksissa, että ei lähde liian kovaa painoa. Ja sitten siihen blokkiin lähdetään kuitenkin semmoisesta aika normaalista harjoitusviikosta. Et kannattaa tietysti huomioida, että ei ole mitään hirveät ylimääräistä työstressiä tai muuta sellaista. Että mä esimerkiksi juoksin, niin kuin edellisessä jaksossa katsottiin, niin ratatreenin ja sen jälkeen mulla oli siinä pari kevyempää päivää ennen kuin lähdin tätä blokkia tekemään. Mulla tuli nyt tähän 3 päivään 7 tuntia treeniä, mikä on paljon parempi palautumisen kannalta kuin tehdä ne yhdessä reenissä se samat tunnit. Ensimmäisen päivän reeniin kuului puolipitkä peruskestävyysharjoitus, mikä toteutui sillä, että Jesse kävi heittää mut tonne keskelle erämaata. Jätti sinne, mistä lähdin sitten semmoista helppoa metsäpolkua erämaan halki hölkkäilee ja kävelee. Harjoituksen tarkoitus oli pitää meno sellainen niin kuin mukavan kevyenä, mutta se kuitenkin sitten seuraavana päivänä tuntuu siellä jaloissa jo pienenä väsymyksenä, että toiseen päivään ei lähdetä ihan tuoreilla jaloilla. Ja tähän harjoitukseen katsoin sen reitin sen mukaan, että pääsin tiilestämään ihan uusia tiiliä tuohon Vandrio-sovellukseen, niin se oli ihan semmoinen hauska tapa tässä kohtaa tehdä reeni. Toisen päivän harjoitus oli sitten ylämäki-alamäki-treeni. Ylläksen, kyllä. Mä en katso kaikki sanat. Semmoinen puu. Toisen päivän treeninä oli muutaman tunnin harjoitus Ylläksen mäessä. Ja siellä Walesissa niin juostaan ensin parikymmentä kilsaa suht sileitä ja sen jälkeen päästään niin kivikkoisiin nousuihin. Niin sen takia tein Ylläksen nousutkin siinä kivikossa. Ja sitten taas tuon alamäet juoksin pitkin huoltotietä mahdollisimman rennosti. Ja nämä reitit valkkasin ihan sillä, että niitä on juossut edellisenäkin vuosina, niin saa pikkasen vertailtua sitä tuntumaa ja vauhtia ja onko siinä minkälaista kehitystä tapahtunut edellisistä vuosista. Tämän päivän treeni kesti 3 tuntia ja siinä ajassa se kyllä rupeaa tuntuu jaloissakin. Ylämäkeen mennessä täytyy muistaa, että vauhti pysyy semmoisena tasaisena ja missä pystyy etenemään mukavasti kuitenkin koko ajan. Ja alamäessä sitten etenkin, niin että pysyy se juoksuasento hyvänä ja hakee edelleen sitä rentoutta siihen, vaikka etureidet rupeaa polttaa aika huolella. Kolmantena päivänä sitten vietin pari tuntia tuolla Pirunkurussa. Eli siinä haettiin sitä kisan loppuvaiheita. Jalat on jo väsynyt ja hermosto on väsynyt ja silti täytyy semmoisessa tosi teknisessä maastossa, missä kivet pyörii jalkoja alla, ne pystyy etenemään järkevästi. Tämä harjoitus tuntui
raskaalta, erityisesti just sen takia, että rupesi vähän ärsyttää se, miten vaikealta se tuntui. Erityisesti se alaspäin meneminen, kun ne kivet pyörii jalkojen alla ja tuntuu, että nilkat nyrjähtää. Ruvetaan lähestymään nyt tätä Särkitunturin huippua ja 200 metriä tullut nousua tähän noin 3 kilsan kävely. Kohta nähdään hienot maisemat. Hienot maisemathan täällä on. Pienellä kävelyllä. Tällaisten pitkien harjoitusryppäiden aikana on tosi tärkeää huolehtia riittävästä energiansaannista. Et huolehtia, että se on syönyt ja juonut riittävän hyvin ennen harjoituksia ja sitten harjoitusten aikana ottaa riittävästi energiaa ja myöskin harjoitusten jälkeen muistaa syödä hyvin. Nämä on myöskin harvinaisen hyviä paikkoja harjoitella siitä kisaenergioita, mikä itselle toimii ja ei toimi ja riittävää määrää. Ja itse koen tosi tärkeäksi myöskin harjoitella sitä, että tulee otettua siellä väsyneenäkin sitä energiaa riittävän usein ja riittäviä määriä, koska se helposti unohtuu, kun keskittyy siihen väsyneenä etenemiseen. Mutta siinä auttaa se, että laittaa kelloa 20 minuutin välein hälytyksen piippaamaan. Silloin on otettava energiaa, kiinnosta tai ei. Tämä blokki oli tosi onnistunut. Ja tästä on tosi hyvä jatkaa sitten seuraavan viikon Ylläksen 66 kisaan, katsoa, että miten siellä hommat toimii ja miten asiat sujuu. Ja tosi kiva, jos sait itsellesi näistä jotain vinkkiä omaan harjoitteluun. Ja ei muuta kuin seuraaviin seikkailuihin ja nähdään poluilla. Moikka!